Tervehdys ihmiset. Talvi yllätti suomalaiset. Kyllä nam. Melkoinen lumimyrsky. Ihan yhtäkkiä alkoi ja lunta tulee nopeampaa kuin mitä nää kerkee kolata pois täältä. Mutta kyllä mä nyt siltikin haluan pitää tällaisen kävelyhöpötysvideon, koska nyt tuli hyvä inspis ja nyt katsoin aamun luennot. Ja nyt mulla on hyvä rako lähteä käymään kahvilla, joten minähän lähdin. Näkyvyys vai ei nyt ole hirveän hyvä täältä mun sateenvarjon alta, mutta no, moni teistä nyt muutenkin, niin katsoo näitä mun videoita lähinnä sillä, että tekee jotain muuta samalla. Niin, mä haluan tänään kertoa teille siitä, kun yksi tosi yleinen teema tai kysymys, joka täällä mun kanavalla toistuu, on se, että ihmiset ihmettelee, että pitäisikö mun mielestä transhoidot tyyliin kokonaan kieltää, tai että eikö kenenkään pitäisi ikinä mennä transhoitoihin. Ja vastaus tähän on se, että mä en pysty vastaamaan tuohon kysymykseen. Mä en pysty ottamaan tuollaiseen asiaan millään tapaa kantaa. Ja se johtuu just nimenomaan siitä, että mähän en siis niinku millään muotoa tunne koko maailman ihmisiä. Mä niinku en voi puhua kaikkien mahdollisten maailman transihmisten puolesta, koska mä en tunne heitä. Eli mä en niinku tiedä heidän elämäntilanteesta yhtään mitään. Mä en tiedä heistä mitään, joten mä en voi puhua sellaisten ihmisten asioista, keitä mä en tunne. Mutta minkä mä tiedän on se, koska mä oon tosiaan siis vuosikaudet seurannut transporukkaa ja transihmisiä sekä IRL että netin kautta. Ja mä olen havainnoinut, että transihmisten keskuudessa tietyt asiat on aika yleisiä. Ja ne on nyt ne asiat, joista mä täällä kanavalla puhun. Elikkä mä puhun semmosista ihmisistä, ketkä mä tunnen. Tai mä puhun vaan niinku mun omista havainnoista, joita mä olen itse omilla silmilläni nähnyt. Mutta mä en tietenkään voi puhua sellaisesta ihmisestä tai sellaisista ihmisistä, keitä mä en tunne. Ja vastaavasti mun on niinku todella vaikea myöskään ottaa joidenkin niinku satunnaisten, mulle tuntemattomien transihmisten asioihin yhtään mitään kantaa. Et tyyliin, että kommentoijat saattaa olla sitä mieltä, että he itse tuntee jonkun, kuka on tyyliin heidän mielestään nyt ehdottomasti hyötynyt näistä transhoidoista, niin en mä voi sanoa tuohon yhtään mitään, koska mä en tunne sitä ihmistä tai hänen elämäntilannetta. Mutta minkä mä tiedän on se, että mä oon nähnyt paljon semmosia transihmisiä, ketkä saattaa siis itse kokea, että niin kun transhoidot on auttanut heitä, mutta sitten kun mä heitä sellainen pidemmän ajan kuluessa tarkkailen, niin herää kysymys, että auttoko ne oikeesti? Et musta välillä, kun mitä mä nyt ihmisiä oon tarkkaillut tässä vuosien varrella, niin musta tuntuu, että monet transtyypit on semmosia, että niin kun heidän elämäntilanne näyttää jopa pahentuneen niin kun tällä ulkopuolisen silmään niin niiden hoitojen jälkeen. Joten herää kysymys, että oliko niistä oikeasti mitään hyötyä. Eli niin kun, olisiko sun sittenkin pitänyt niin kun, keskittyä niin johonkin muuhun elämässä. Et mulla siis tulee semmoinen fiilis, että nämä transhoidot on tosi usein niin niiden oikeiden ongelmien lakaisua maton alle. Mutta tämä tosiaan nyt perustuu sellaisiin ihmisiin, keistä mulla on havaintoja. Perustuen nyt tähän, että mitä mä oon vuosien varrella ihmisiä seurannut, niin mä oon huomannut myös sen, että välillä netissä, siis varsinkin netissä, näkyy semmosia transihmisiä esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, ketkä niin kuin ulkoapäin vaikuttaa nyt siltä, että ne olisi ehdottomasti hyötynyt niistä transhoidoista. Ja he saattaa myös itse sanoa niin, että he olisi tehnyt yli itsemurha ilman niitä hoitoja tai jotain tällaista. Tai että hoidot pelasti heidän hengen. Mutta sitten kun mä tarkkailen tätä ihmistä tarpeeksi kauan, siis vuosista puhutaan, niin sieltä heidän postauksista
alkaa tihkumaan läpi semmosia niin kuin merkkejä siitä, että kaikki ei ole nyt ihan niin kuin he väittää. Joten mä ymmärsin sitten yhdessä kohtaa, että niin kuin pelkän internetin perusteella on hyvin vaikea mennä sanomaan yhtään kenestäkään, että onkohan niin kuin tämmöinen onnistunut transtapaus vai eiköhän ole onnistunut transtapaus. Ja onnistunut nyt tarkoittaa siis semmoista niin kuin onnistuneesti hoidettua, eli semmoista, joka olisi hyötynyt niistä transhoidoista. Eli ulkopuolisena tällaisten nettipostauksen perusteella sä tiedät jostakin ihmisestä vain sen, mitä hän itse päättää sulle näyttää. Eli siellä kulissien takana saattaa tapahtua vaikka ja mitä shittiä, mistä hän ei vaan niin kuin julkisesti kerro. Mutta sitten kun sä tarpeeksi kauan tätä ihmistä seuraat, niin sitten sä huomaat, että niin kuin kaikesta kulissien takana tapahtuvasta asiasta aina välillä sitten tulee semmoisia pieniä merkkejä. Ja sitten kun niitä tarpeeksi paljon tulee, niin niiden perusteella voidaan laskea 1+1+1+1, että jotain nyt on tässä taustalla, niin kuin jotain, mitä hän ei nyt niin kuin anna niin kuin suorasanaisesti julki, tai mitä hän ei välttämättä edes itse tiedosta, koska näihin transporukka on mun havaintojen mukaan tyypillisesti hyvin semmoista niin kuin lukkoutunutta jengiä, siis semmoista, että niillä on paljon kaiken näköisiä ongelmia, että he ei niin kuin itsekään tiedä, että mihin yksi ongelma loppuu ja mistä seuraava alkaa ja mikä oikeastaan johtuu mistäkin, että tämä on niin kuin tämmöinen hyvin monimutkainen vyyhti useiden ihmisten kohdalla. Joten, koska kyse on niin moniongelmaisista ihmisistä, niin ei niin kuin voida edes olettaa, että he niin kuin itsekään ymmärtäisi nyt niitä kaikkia tekijöitä siinä taustalla. Ja he saattaa ihan olla vilpittömästi siinä uskossa, että ne niin kuin transhoidot oli heille niin kuin ehdottomasti nyt se ratkaisu, minkä he tarvitsi. Mutta sitten kun sä tarpeeksi kauan tarkkailet, niin niin kuin herää epäilys, että onko se nyt ihan oikeasti näin. Että olisitkohan sä sittenkin tarvinnut jotain niin kuin muuta apua nyt tähän. Eli siis mitä mä yritän sanoa on se, että mä tulin yhdessä kohtaa skeptiseksi sille, että niin kuin, ketä voidaan pitää onnistuneesti hoidettuna transtapauksena ja ketä ei. Eli pelkän internetin perusteella niin ei voida sanoa kenestäkään. Eli mä oon niin kuin hyvin varovainen nykyään tekemään minkään niin kuin nettiesiintymisen perusteella kenestäkään semmoista johtopäätöstä, että joo, että kyllä noi hoidot sua autto. Mutta vastaavasti mä en voi myöskään sanoa toisinpäin. Eli mä en voi mennä tuntemattomasta ihmisestä sanomaan, että noi hoidot eivät auttaneet sua. Fukkan tuuli. Eli siis mun havaintojen mukaan nyt semmoinen seula, eli tämä tämmöinen lääketieteellinen taho, jonka pitäisi nyt pystyä seulomaan potilaista ne ihmiset, keiden ei pitäisi hoitoihin ollenkaan mennä, niin se seula ei toimi tällä hetkellä, vaan siitä pääsee läpi tosi paljon semmoisia ihmisiä, keiden ei ihan oikeasti pitäisi lähteä mihinkään hoitoihin. Ja nyt nämä detransit on nyt tästä erittäin hyvä esimerkki, että Suomessa tosiaan on enemmän detransseja kuin mitä on julkisuudessa ollut. Ja ne kaikki puhuu juuri näitä täysin samoja asioita, mitä mä oon itse nostanut tällä kanavalla esiin. Eli traumataustaa, sisäistettyä homofobiaa, tosi pahoja kehonkuvaongelmia ja kaikkea tällaista. Niin mä en ole ihan oikeasti keksinyt näitä asioita päästäni. Tämä on niin kuin ihan oikeasti olemassa oleva ongelma, ja johon niin kuin täytyy puuttua. Mutta sitä tosiaan toistan vielä, eli mä en voi niin kuin kieltää sitä, etteikö olisi olemassa sellaisia ihmisiä, joilla on nyt joku aivorakennepoikkeama. Ei mulla ole todisteita niin kuin sen puolesta, että sitä niin kuin, ei olisi ollenkaan olemassa, ja sitä mä en niin kuin yritä väittää, vaan mä yritän sanoa sitä, että meillä täytyy olla olemassa joku keino, jolla nyt nämä ihmiset erotetaan niistä, keillä sitä poikkeamaa ei ole. Ja nyt sellaista keinoa ei tällä hetkellä ole olemassa. Ja lisäksi ei ole millään tapaa mun tehtävä ruveta niin tuntemattomille ihmisille sanelemaan, että mitä he saa tehdä ja mitä he ei saa tehdä. Et mä ymmärrän sen, että välillä ihmiset tekee semmosia asioita elämässään, joita mä en vaan ihan oikeasti ymmärrä. Mutta silti ihmiset saa lisäarvoa elämäänsä sellaisista asioista, joista mä en itse saa tai joita mä en ymmärrä.
Ja tämä transhoito, kehonmuokkaushomma saattaa mennä myös siihen kategoriaan. Loppujen lopuksi se on niin kuin sen ihmisen itsensä sekä hänen hoitavan lääkärin asia, että niin kuin kenelle ne hoidot on nyt perusteltuja ja kenelle ne ei ole. Et se ei ole niin kuin mun asia ottaa siihen kantaa. Mä ainoastaan nostan nyt esiin epäkohtia, joita mä olen havainnoinut joita mun havaintojen mukaan niin ei oteta huomioon ja joista ei puhuta tarpeeksi paljon. Ja lisäksi tosiaan tähän koko transaiheeseen liittyy tosi paljon niin kuin, siis ihan virhepäätelmiä, just niin kuin tämä aivorakennepoikkeama on nyt yksi hyvä esimerkki, että me oletetaan ihmisillä olevan joku aivorakennepoikkeama, jonka perusteella me sitten perustellaan, että he tarvitsevat hoitoja, vaikka oikeasti sitä rakennepoikkeamaa ei ole millään tapaa tutkittu tai todennettu. Ja vastaavasti se, että on ihan oikeasti olemassa semmoisia ihmisiä, ketkä on vaan niin solmusia ja niin kuin sairaita heidän tosi vaikeiden kokemusten vuoksi, että he niin kuin päätyy virheellisesti nyt selittämään niitä ongelmiaan sillä, että he olisivat trans, vaikka oikeasti siinä on kyse tyyli jostain niin kuin dissosiaatiosta ja posttraumaattisesta stressistä tai jostain. Niin näin. Ihmiset tuijottaa mua, kun mä seison tässä. Mä lähden nyt kahville.